Onko Jumala olemassa? Onko Saatana olemassa? Vai ovatko he vain ihmisten mielikuvituksen tuotetta? Jeesus, Jumalan poika, joutui Saatanan kiusaamaksi erämaassa 40 päivän paaston aikana. Saatana on persona, kuten Jumalakin. Hänellä on lukuisia määritelmiä raamatussa, kuten vihollinen, kiusaaja, Maailman ruhtinas, ilmavallan hallitsija, vanha käärme, riivaajien päämies ja lohikäärme. Hän on henkiolento, joka puhuu, ajattelee, on älykäs, tietää ja tahtoo. Hän on absoluuttinen paha. Joka tekee syntiä, on paholaisesta, sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. Sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. Ensimmäinen Johanneksen kirja 3, 8. Eikö ole lohdullinen sanoma Jeesuksen lähimmältä oppilaalta? Paholaisen valta on voitettu. Se on jo tuomittu iankaikkiseen kadotukseen. Jeesuksen kuolema ja ylösnousemus sen sai aikaan. Siksi Johannes voi kirjoittaa. Minä kirjoitan teille nuorukaiset, sillä te olette voittaneet pahan. 1. Johannes 2.12. Paholainen ei pysynyt Jumalan totuudessa, siksi se joutui valheen valtaan. Siitä tuli valehtelija, valheen isä, Jumalan ja Jeesuksen vannoutunut vihamies ja vastustaja sekä uskovian että juutalaisen kansan vihollinen. Se viekoittelee, väärentää Jumalan sanoja ja ottaa ne pois ihmisen sydämestä, villitsee ja sokaisee. Paavali kirjoittaa, jos evankeliumimme on peitossa, peite on niissä, jotka joutuvat kadotukseen, niissä epäuskoisissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on sokaissut, niin että heille loista valo, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen, joka on Jumalan kuva. Toinen korintolaiskirja 4, 3 ja 4. Uskoviakin varoitetaan joutumasta paholaisen ansaan. Ensimmäinen 3, 3.7. Henki sanoo selvästi, että viimeisinä aikoina jotkut luopuvat uskosta ja seuraavat eksyttäviä henkiä ja riivaajien oppeja. Kirjeessään Efesan seurakunnalle Paavali neuvoo, miten meidän Jeesuksen omien tulee suhtautua paholaiseen. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Efesolaiskirja 6.12. Taisteluvarustuksiimme kuuluvat totuuden vyö, vanhuskauden haarniska, alttiuden kengät evankelmin viemiseksi eteenpäin, uskon kilpi, pelastuksen kypärä ja hengen miekka joka on Jumalan sana. Tämän lisäksi alituinen rukous ja anominen hengessä ja palvominen kestävästi. Näin varustettuna selviämme varmasti perille luvattuun maahamme. Rakas Jeesus, kiitos, että pidät huolen meistä, että uskonvaelluksemme ei jää kesken. Amen.